Alfa, operaatio Myrskyläntie, käyttövesijärjestelmän käyttöönotto, vesikalusten asennus, päivän tavoite käyttövesijärjestelmästä käyttöön otettu. Kunnia-asia. Beta, operaatio Kultaniementie, lämmitysjärjestelmän maalämpöpumpun käyttöönotto, päivän tavoite lämmitysjärjestelmän käyttöön otettu. Kunnia-asia. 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 Valmistautukaa lähtöön, aikaa 10 minuuttia. Me ollaan talotekniikka-alan yritys, tehdään uudispientalorakentajille LVI- ja sähkösuunnittelu- ja asennuspalvelut, jolla on toimittu vuodesta 2009. Liikevaihto nyt päättyneellä tilikaudella oli 2 miljoonaa. Meillä oli syntynyt ajatus siitä, että miten meidän toiminta on parhaimmillaan ja onnistuu silloin, kun meidän toimitaan hyvin kurinalaisesti. Ja siitä syntyi tämmöinen sotilasaiheinen teema ja haluttiin videon välityksellä sitten vähän niin kuin huumoriakin mukana tuoda se viesti sekä meidän työntekijöille että asiakkaille. Että sekin, mitä videoita on tehty, niin on ehkä hyvin semmoista samantyyppistä ja tekniikkaan painottuvaa, ja me haluttiin nimenomaan erilaistaa siitä, että me tehtiin nimenomaan siihen palveluun ja siihen meidän ihmisten toimintaan keskittyvä video. Tämä ylitti sille odotukset, että meillä oli idean poikana, mikä me annettiin tuotantoyhtiölle ja sitten semmoinen varovainen haave, että me haluttaisiin, että se olisi valmis saman viikon loppupuolella. Ja niin siinä sitten kävi, että samalla viikolla sovittiin eräs aamupäivä, kun kuvattiin tapahtumat ja sitten parin päivän päästä meillä oli valmis video, että tuli todella pienellä vaivalla ja täysin suunnitelmien mukaisesti. Yleensä markkinointisatsaukset toimii sen vuoden ja lasketaan vuosibudjettiin, mutta video on semmoinen, mikä oikein toteutettuna toimii vuodesta toiseen, että se ei vanhene koskaan ja se toimii moneen tarkoitukseen. Delta huomio, etäisen katto, sinkki paistaa. Koodi 7483, virheluokka V3, korjaa. Kunnia-asia. Varmaan ehkä suuri arvo tulee sitä kautta, että mitä se antoi meidän työntekijöille. Että se ehkä se suurin viesti tuli niille ja se, että se video on yhtenäistänyt koko porukkaa ja tuonut semmoista mehenkeä. Ja sitten taas selkeyttänyt sitä viestiä, mitä on ehkä hankala sanoin kuvatakaan, että miten me halutaan aina asentajien toimivan ja niin poispäin, niin se tuommoisen video ja yhdessä tekemisen kautta välittyy aivan loistavasti. Kyllä video puree loistavasti, että sitä ei oikeastaan voi olla huomaamatta. Että jos onnistuu tekemään hyvän videon, niin se on ihan varma, että se herättää ajatuksia ihmisissä. Että toisin kuin joku flyeri tai kirjoitettu tai piirretty mainos, niin kyllä video aina enemmän huomiota herättää. No, kyllä se ehkä moneen kertaan maksaa itsensä takaisin, että ei mun mielestä kannata edes investointikustannuksista hirveästi puhua. Että tämmöinen video on sillä tavalla ajaton, että jos budjetoidaan markkinointiin jotakin, niin mun mielestä sitä on turha edes vuosibudjettiin heittää, koska tuo toimii vuosia ja vuosia. Sanotaan, että ihmiset on hymyissä suin katsonut sitä
Ja sitten varsinkin hyvää palautetta on tullut siitä, että niin kaikki yrityksen työntekijät on mukana siinä videolla ja on täysillä hommassa mukana. Ja sitten semmoista palautetta on tullut toisilta yrittäjiltä, että kyllä meidänkin täytyisi jotain tämmöistä vastaavaa tehdä.